Vitun viihtyy. Young Simmons Ho. Vitun puhelinmyyjiä. Ja sit se niinku läppäili se vaan, että me niinku oltiin aika silleen siinä mielellä, että voitaisko lähteä vähän hämmentää. Sitten mä olin silleen, että no, mutta jos me ollaan vitun viihtyjä, niin kai me nyt voidaan mennäkin niinku kylpytakissa ostaa Alkosta viiniä. Et ei se nyt kuitenkaan varmaan Suomen lain mukaan väärin, koska sä et oo alasti, että sulla on vaatteet, mutta niin. Sulla ei ole vaan samanlaiset vaatteet kuin muilla. No. Ja sit me kuvattiin toi itekin, mikä on koomista, että joku ottanut siis siis homman nimi on se, että me ollaan viihtymässä. Siis vitun viihtyjät. Niin, vitun viihtyjät. Vittu puhelinmyyjät, kun me ollaan vitun viihtyjät. Meillä ei vittua. Siinä on kuin yksi kahva. Kaa sisäänpäin. Kato mitä viihtyy, että heti on heti. Täällä on kukkaa. Sepä. No, eikin se ole. Young Simmons Ho.